Tervehdys arvoisat katsojat. Nyt olisi tämmönen ajeluvideo taas vuorossa. Eli Jalasjärven Nesteellä ollaan nyt. Ja kohti Seinäjokea. Tavoitteena Kauhava. Mutta katsotaan nyt miten tää jälleen kerran tää muistikortti riittää tämmöiseen hommaan. Mutta tästä lähdetään ja Seinäjoella olisi 33. Joo, tässä Jalasjärvellähän on tuo juustoportti, mutta mä olin siinä noin 10 jälkeen vähän, niin mä ajattelin, että siellä ei varmaan ole lounassa. Joten jatkoin matkaa ja sitten tässä oli tää Jalasjärven Neste 10 kilometriä suurin piirtein myöhemmin. Ja meinasin ottaa kinkkusämpylän ja kahvin, mutta sitten huomasin, että siellä oli jo lounas pöydässä, eli se oli jo 10 laitettu, mikä on sinänsä ihan hyvä. Ja ei siinä mitään, 13,90 maksoja. Otin siitä lounaan, missä oli porsaan ei leikettä, vaan porsaan liha siivuina ja ruskea kastike ja koko perunat. Eli ihan hyvä setti, että kyllä se maistuu ihan ok ja koko perunat siihen, niin ei voi sanoa, että se oli parempi vaihtoehto nyt kuin tuo juustoportti. Jos ei sinänsä ole tullut pysäytettyä, siinä on myöskin Hesburgeri ja Subway ja kotipizzakin, eli toihan on hyvin palveleva tämä Neste kyllä. Eli ei tarvitse toisesta suunnastaan tullessa välttämättä odotella sinne juustoportille. Tuosta on Kauhajoelle vasemmalle. Mutta mä ajattelin nyt kun vaivauduitte tänne paikalle katsomaan, mä ajattelin, että mä kerron tässä alkuun huonon vitsin ja mikäli muistikortti riittää, niin sitten myöskin tonne loppupäähän sitten vähän huonompi ala-arvoisempi vitsi. Eli katsotaan nyt miten käy. Toivotaan, että muistikortti ei riitä. No joo. Mä olisin voinut laittaa tän periaatteessa tän GoPronkin tos latin kiinni. Ei olisi tarvinnut sitä fundeerata, mutta se nyt on tässä ja tällä mennään. Alavus 46, Peräseinäjoki 17, Kokkola 171 ja Seinäjoki 29. Sehän ei ole paljon mitään. Eli tässä välissä voisin kertoa sen vitsin. Tää on villilännen tarina, mikä nyt kun ollaan tässä Pohjanmaalla, niin tänne sopii hyvin tämmönen villilännen tarina. Ja vedetään sillä nyt menemään. Eli nuori mies meni villiin länteen Paarimikoksi. Siellä oli Paarimikon apulaisen paikka vapaana ja hän haki sinne ja pääsi. Eli hän meni sitten tänne ravintolaan töihin ja toimi, tai baari, ei se ravintola, mutta baari, toimi siellä apulaisena baarissa ja kaikki sujuikin ihan mallikkaasti jonkun aikaa. Sitten oli yksi aamupäivä, kun yhtäkkiä alkoi kohina baarissa. Baariapulainen oli sillä kertaa yksin jäänyt siihen toimittaan tehtäviä. Ja kauhea kohina alkoi baarissa. Ja sitten joku huusi sieltä hurja pillon tulossa. Eli kaikki rupesi oikein hurja pillon tulossa. Ne säntäsivät ulos baarista tai salunasta, pöydät lenteli, tuolit kaatui kauhealla vimmalla ulos sieltä. Tämä nuori baarimikko jäi yksin siihen baariin ja ihmetteli, että mitähän täällä sitten tapahtui. Eli joku hurjapillon tulossa. Sitten kuului hetken kuluttua kovaa kopsetta salunan ulkopuolelta. Ja yhtäkkiä salunan ovet lennähtivät auki. Ja sisään tuli biisoni, jonka selässä istui 2-metrinen lihaksikas mies
ja huitoi vauhtia kalkkarokäärmeellä. Mies hyppäsi tiskin eteen pois Bisonin selästä, pisti käärmeen taskui ja sanoi 1 viski. Vaarimikko kädet täristen kaatoi viskiä lasiin ja antoi pöydälle. Tämä mies otti lasin viskiä ja iski nyrkillä pöytään, että tiskipöytä meni halki, tai tämä baarin tarjoilupöytä meni halki. Apulainen säikähti tästäkin kovasti ja sanoi, otatko vielä toisen viskin, talo tarjoaa. Mies kattoi tuimasti Vaarimikkoa silmiin ja sanoi, en kerkeä nyt, hurjapillon tulossa. Eli tämmönen vitsi. Toivottavasti mä sönkötin tän nyt oikein, mutta nää on tämmösiä ohi mennä. No nää on semmosia kuin ne on. Ei se siitä taso nouse ainakaan, sen mä voin luvata. Katsotaan jos se huono vitsi tulee tänne, tai noin ala-arvoinen vitsi tulee tänne loppuun. Mutta onhan tässä aikaa, katsotaan nyt selvitään me Kauhavalle täällä Akulla ja muistikortilla. Sanoisin siihen, että jonkun asteiset mahdollisuudet siihen on, mutta Luopajärven päiväkoti on siinä. Tuossa kattelin noita maailmanmestaruus yleisurheilukilpailuja ja kisathan varmasti ohitse jo, kun tää tulee maailmalle tämä video. Mutta kyllä mun täytyy sanoa, tänään siis heittää yksi suomalainen ja keihässä, mutta siitä nyt ei odotettavissa kyllä mitään. Ehkä mä näitä naisten moukarikisoilta odotin jotain, mutta taso on maailmalla vaan noussut niin paljon, että siellä pitäisi tehdä hurjia tuloksia siinäkin lajissa. No, naiset ne suoritui hyvin ja Alisa Vainio 5. maratonilla, se on ihan hyvä ennätys tuloksellaan. Periaatteessa kun kisoissa saa ennätyksen tuloksen, niin sehän on jo hyvin. Mutta kyllä toi naisten aitajuoksun taso kyllä tulee selväksi, kun menee maailmalle. Kotimaassa tuntuu, että kaikki juoksee hyvin ja niitä on paljon, mutta sitten kun mennään maailmalle, niin se taso siellä sitten tulee esille. Hieman mä Haralaa kritisoin ehkä siinä, että kun oli tää lähtö, niin hän otti niin reilun varaslähdön, että mä mietin, oliko se tarkoituksella tehty. En toki syytä häntä, mutta tämmönen tuli katsojalle mieleen. Eli ajatuksena on se, että jos hän totesi, ettei hänellä ole mahdollisuuksia, niin tällä tavalla varaslähdöllä niin urheilijan tuet jatkuu ja se on ihan ymmärrettävää, jos näin on, mutta en tiedä, onko tämä tilanne. Mitä mieltä te olette? Ottiko Haralla tarkoituksella taktisen varaslähdön tuossa naisten esteissä? Seinäjoki 20. Mä en tiedä, mulle tuli vaan jotenkin sellainen ajatus, mutta se voi toki olla harhaanjohtava. Myöskin yksi asia noissa kisoissa huomasin, kun oli se aikaisempi karsinta, missä oli juuri tämä Harala myöskin ja se japanilainen, niin maaliin tulossa, niin mun mielestä kameran mukaan se japanilainen oli kyllä taaempana. Ja silti sama aika ja sitten se oli 1/1000 nopeampi. Nämä on kyllä mielenkiintoisia juttuja nämä. Eli ei mulla mitään hirveätä luottamusta ole kyllä tähän Japanin tapaan pitää kisojakaan. Eli olen nyt hirveän skeptinen tässä. Mutta ei nyt toki tuomitse ketään, jos Harallakin jotain vaikeuksia ollut ennen kisaa, niin hän on katsonut parhaaksi toimia näin, mutta voihan se olla, että hän siitä varasti niin paljon. Valmentajan mukaan oli valmistautunut, mennyt vähän niin kuin liian kireeksi, mutta en tiedä kyllä, eikö se kaikki ole valmistautunut vähän viimeisen päälle kisoihin.
monta tuossa on sanonut, mutta kyllähän Suomen yleisöurheilijoiden taso maailmalla on aika kehno. Mutta toki ovat ne kovin urheilijat, en mä itse paljon parempaa pystyisi. Joo. Mutta toisaalta sitten kun he edustavat Suomea ja he saavat siitä maksun, että he edustavat ja yrittävät parhaansa, niin jollain tavalla minusta tuntuu se, että siellä ei sitten yritetä parhaimmillaan. Ai niin, ja sitten oli tää Seiväs, Murto ja Lampela. Murrolta nyt ei paljon voinut odottaa, hänellä on ollut kaikennäköistä vaikeutta. Mutta mun mielestä siinä olisi ollut paras sanoa, että hän jättää kilpailut väliin. Mutta tietysti kivahan tonne matkustaa Japaniin. En tiedä. Lampela kyllä yritti, mutta ei ollut sitten mitään jatkoa. Mutta lentopallohan eilen ilahdutti. Suomi voitti Ranskan. Ja Suomen joukkuepeli on semmoista vähän kun on alta vastaajina, kuten oli tuossa koripallossa myöskin, niin ne pärjää kun on alta vastaajia, mutta heti jos niistä tulee suosikkia niin, tai suosikki oletettuja, niin se pärjääminen loppuu melkein siihen. Suomalaiset ei osaa niin kuin jalkapallossakaan johtaa ottelua. Eli aina pitää ensin jäädä vähän tappiolle ja sieltä sitten nousta. Se on joku vanha suomalainen suokuokka ja Jussi asenne, eli aina vaikeimman kautta. En tiedä, mitenhän suomalainen voisi olla sillä tavalla, että se johtaisi reilu ja pää kestäisi loppuun asti, mutta en tiedä. Mutta toki nämä on minun ajatukseni. Saatan olla täysin väärässä ja puhua puuta heinää, mutta tässähän puhutaan vaan niin kuin ajetaan tässä menemään, niin puhutaan tässä puuta heinää. Ei tää sen ihmeellisempää ole. Onhan se kiva omalla tavalla, että tuommoista viihdyttävää urheilua tulee, mutta siinäkin on viihdytystase vähän rupeaa putoamaan, kun ei pärjätä. Eli vähän käy niin kuin tuossa mäkihypyssä, että mä muistan joskus aikoinaan kaikki, no ei nyt tietysti kaikki, mutta aika monet suomalaiset oli nenäruudussa, kun Nykänen oli hyppäämässä ja niin edespäin. Eli se oli sitä aikaa, mutta sitten kun toi taso on pudonnut niin paljon, niin sitten sitä ei ole enää sitä samanlaista. Joo. Mutta en tiedä mitä mieltä te olette. Eihän mun sanat, ne on vaan mun mietteitä tässä matkan aikana. Että voin olla täysin hakoteilla ja muuta. Että mitä mieltä te olette tästä? Koska jokainenhan ajattelee vähän eri tavalla. Se on vähän niin kuin tää politiikkakin nyt, kun on ollut meillä hallitus ja uutisissa koko ajan vouhotetaan, kuinka SDPn suosio on noussut. Mutta muistakaapa vaan, että se SDP oli edellinen hallituksessa mukana ja ei voi sanoa, että kovin hyvin meni silloinkaan. Mutta niin äkkiä vaan unohtuu. Nurmoon olisi 18. Politiikka on siitä hassua, että aina se, tai ne puolueet, mitkä on hallituksessa, niin aina niiden suosio laskee. Toki siinäkin on saattanut vuosien varrella olla jotain heittoja, mutta kokoomus on kyllä aika hyvin siellä sinnitellyt. Jos voi perussuomalaisilla, kun oli tää Teemu Keskisarja, niin tuli antoi ton kommentissa, niin sehän voi olla sellainen, että se lisää persujen kannatusta. Eli perussuomalaiset saavat tota kautta lisää kannatusta. Olihan se Keskisarja muutaman päivän, ehkä viikon ajan uutisten ykkösuutinen, niin jos näin ajattelisi, että siinä oli vähän niin kuin perussuomalaisten politiikka on ollut aikamoisen köyhää ja
huono-osaista kurittavaa, niin nythän se unohdettiin siksi aikaa tämä, kun tätä keskisarjaa kurmuutettiin. Eli on tää hassu. Tää on semmoista tiettyä teatteria tää politiikka kyllä. Ja katsojat maksavat liput kuten oikeassakin teatterissa, ei siinä mitään. Jos menee katsomaan teatteriesitystä, niin sinnekin maksetaan sisäänpääsy ja ei sielläkään palautusoikeutta ole, jos ei tykkää Hamletista. Siinä olisi Virrat ja Seinäjoki suoraan eteenpäin Kokkolaan. Joo, politiikkaa ja urheilua on tästä tullut ja vitsiä. Ei tästä puhutu kuin uskonto, mutta en mä tiedä lähdetäänkö siihen nyt ollenkaan. Uskontohan on uskomista jonkin asiaa, eikä siinä ole mitään sanomista. Aina pyyhkiä laittaa kun kuvailen tässä. Ai on tässä vielä kauhalle, kun Lapuallekin on 32. No katsotaan miten muistikortta kautta akku riittää. Minä kuvasin tuossa jo Varkanoa tolle muistikortille. Niin. Omalla tavalla etukäteen. Tehdään tästä sen pituinen, kun tästä tulee. Rautatien katu on siinä. Joten mä muistan, että taas ollut pitempi tää, mutta ei tää nyt ollut. Kyllähän tää tietysti kun satasta ajaa, niin kyllähän tää matka taittuu aika hyvin. Mulla on vähän ajatuksena, jos kävisi joku päivä kalassa. Saatan jopa ottaa siitä videoakin. Mut kalastamisessa on se, kun jos tulee ahve, niin sitten joutuu verkaamaan ennen paistamista. Et se on vähän sellainen juttu. Toki on sitä tehty aika paljon, mutta lavuaarissa kun tekee, niin siihen jää se tietty tuoksu joksiku aikaa. Mutta tämmöstä tää on. Helpommalla saa kyllä, kun käy kalassa tuolla Prisman tiskillä. Siinä menee junan rata. Etelä kautta pohjoinen suuntaan. Siellä näkyy Lakeuden risti tuolla Seinäjoen keskustassa. Tosta sopivasti aurinko paistoi sinne. Hyvä, ettei puhuttu uskonnosta mitään. No ihan oikeesti, kun mä katson tonne vasemmalle, niin toi
Lakeuden risti kylpeä auringon valossa, vaikka tässä on vähän erilaista. Siinä olisi Vaasa kautta Jyväskylän risteys, mutta sinne kohti emme. Aha. Sade hieman yltyy. Keritty tuohon ohittamaan tätä rekkaa, koska mä en aja nyt ylinopeuksena meitä nopeusrajoitusten mukana, niin jos tässä olisi kiihdyttänyt, niin olisi varmaan ehtinyt ohittaa, mutta eipä tässä nyt niin kiire ole. Nurmo on 5, Lapualle 24 ja mitähän Lapualta on Kauhavalle, olisiko joku 15, en tiedä, mutta sen kohta paljastuu. Mutta en tiedä paljastuuko tällä videolla. Tästäkin mä koko ajan sanon, että riittääkö. No jatkossa tiedätte, niin jos loppuu kesken, niin silloin ei riittänyt. Tää on paljon helpompi kuin aina hokea sitä samaa kuin papukai. Mutta kyllä tässä voi aistia jo talven tulon, että puut on syksyisen ruskeita ja syyssateet on nyt aika voimakkaita ollut. Ei nyt mitenkään mahdottomia, mutta jonkun verran voimakkaita. Viihdekeskus enää 10 minuuttia, eli se on varmaan toi Ideaparkki Seinäjoella. Se menee kyllä vähän eri suuntaan. Mä menen tonne Kauhavan suuntaan. Sieltähän Nurmosta oli mutta jotain painijoita, eikö ollut? Et kummassa on enemmän painijoita, Ilmajoella vai Nurmossa? Mitäs arvoisat katsojat tietävät tämänkin varmaan. Mulla oli 70 vauhtia. Valmistauduin tähän. Kokkolan Lapua. Musta tuntuu, että saamme nyt haistella rekan perää tän. Toisaalta mä voisin pysähtyä kyllä johonkin bussipysäkille ja laittaa latinkiin tän GoPro. Katsotaan nyt mihin toi menee toi rekka. Se menee tonne oikein. Mä muistan oliko tässä ohituskaistaa. Ei ole pussi.
tää vähän semmonen raskas keli kyllä kieltämättä. Lapualla on 19. Vasemmalla Nurmo. Ui, onpa tumma taivas Nurmon yllä. Periaatteessa tässä on nyt tullut jo Jalasjärvi, Seinäjoki, Nurmo ohi ajettuna. Siinä mielessä. Pitäisikö mun kertoa tähän se aloarvoinen vitsi, jos tässä nyt tulee katko kansainvälisessä kuvayhteydessä. No kerrotaan tää ala-arvoinen vitsi tähän nyt. Saadaan se tälle videolle. Eli toisin sanoen nuori kundi meni ensimmäistä kertaa naisiin. Eli hän oli ensimmäistä kertaa naisen kanssa ja sitten hän meni sen naisen asunnolla ja sitten he alkoivat valmistautua tähän suoritukseen. Niin nainen kaivoi kassistaan semmoisen muovisen välineen ja sanoi pojalle, että tää pitäisi laittaa tonne alakertaan. Poika ihmetteli, että minkä ihmeen takia. Nainen sanoi, että no sen takia, ettei tule lapsia. Poika sanoi, että okei, joo, ymmärrän. Ja sitten se laittoi sen sinne ja sitten teki hommansa siinä ja poika kiitteli ja lähti pois paikalta. Sitten meni 2 päivää aikaa, niin naisen ovelta kuului kauhea kolina ja ryskytys. Nainen meni katsomaan mitä siellä on ja avasi oven. Siellä oli se poika naama punaisena oven takana ja sanoi, että tulet raskaaksi tai ei. Nyt mä otan ton pois, mä kuolen kusihätään. Eli siinä oli tämä ala-arvoinen vitsi. Kommentoi muuten, haluatko jatkossa, kun mulla tulee näitä ajeluvideoita, kuulla näitä surkeita vitsejä. Taso ei välttämättä tule nousee, eikä se tule nousemaan. Niin voit mainita tässä videolla, että onko ne ala-arvoiset vitsit tarpeeseen. Voihan nää jossain elämäntilanteessa sekunnin naurattaakin tai itkettää. Mutta kyllä se varmaan jonkunnäköistä tunnetta herättää, positiivista tai negatiivista. Vai oletko juuri sinä se, ketä ei voisi vähempää kiinnostaa? Mut joo, eipä näin merkitystä ole sinänsä näillä kyselyillä, mä teen kuitenkin mitä mä teen. Että siinä on muuten hippi. Seinäjoelta löytyy hippi. Suoraan menemme Kokkolaan, niin aurinko alkoi paistamaan. Oliko se vitsien ansiota vai onko tää ihan luonnollista? 80 hidastellaan vähän. Ja nythän me olemme jo Labualla. Ohituskaista alkaa 6 kilometriä, no ei ole onneksi tarvetta ohitella eikä takanakaan on ristin siellä. Raviukko tuli siinä, olikohan se menossa Seinäjoen raviradalle. Tänään on muuten 17.9.2025, kello on 11.13 ja lämpötila on 13 astetta. Eli aika kiva keli.
Eikä mä tiedä haittaako toi sadekaan nyt niin kauheasti. Tuossa välillä tietysti ajaessa on vähän epämiellyttävä, mutta. Lapuan kankurit tehtaan myymällä. Mitä ne mahtaa myydä? Kankurit, en tiedä. Olisiko se muuten jotain vaatteita, jos kankaasta tehdään, niin kankurit? Voisiko olla? En tiedä. Katsokaas tuolla noita tuulihärveliä. Mä katsoin jonkun ohjelman, missä vaan yksi henkilö puhui näistä tuulihärveleistä, kun niitä vastustetaan paljon. Niin se sanoi, että tämän tuulihärvelin korkeus on, jos katsotaan tuolta alhaalta tonne ropellin päähän, niin ton korkeus on 2 kertaa näsin neula. Eli on ne aika korkeita. Näin mä olin kuulevina, että kyllä ne aika korkeita tosiaan näyttää. Eli tonne ropellin päähän olisi 2 kertaa näsin neula. Voiko olla? Kerro arvoidan katsoja. Kuuko se mies höpö? Sehän oli toki tuulivoiman vastustaja, että siinä on tietty kriittisyys pitää olla, mutta tämmönen mulle jäi mieleen, kun se sanoi, että onhan ne kyllä aika korkeita. Tässä on tullut kivasti muuten kysymyksiä katsojille tässä. Pitäisiköhän otsikkoon laittaa, tai tuohon kuvakkeeseen myös ja kysymyksiä katsojille. Se on mahdollista. On ne kyllä aika massiivisia noi tuuliropellit. Kaksi kertaa särkää. Kyllä se voi muuten pitää paikkansa. Lapualle 10. Labua City. Ja Lapuan jälki onkin sitten Kauhava, missä stoppauspaikka ja tuota. No, ei siitä sen enempää. Olen matkalla Kauhavalle. Mutta siitä ei sen enempää. Siinä olisi taas ohitus, ketään ei ole takana. Hirvijärvi. Ja taas pääsemme Sataselle. Mun veikkaus on, että Lapua toisi 15 Kauhavalle, mutta se on vaan vaatimaton veikkaus. Tänään mä oon kyllä aika nopeasti matka taittunut loppupeleissä, kun miettii. Ei ole oikeastaan ollut yhtään tuskallista, vaikka on ollut näin sateinen keli, niin aika kivasti. Ja muuten siinä yhdessä videossa, kun mä etin sitä kahvipaikkaa, niin se oli Ikalisi teitupa, missä oli kyllä hyvät tarjonnat kieltämättä. Eli jos te kuljette Tampereelta Parkanoon tai toistepäin, niin siinä teituvalla kannattaa kyllä pysähtyä kaffeille ja on siinä lounastakin. Ja on kyllä omalla tavallaan se on vanhan mallinen 89-luvun malli se paikka, mutta siisti paikka ja mun mielestä parasta oli, että se tarjoilija oli pukeutunut, kuten muistatte ennen ravintoloissa, niin tasokkaammat tarjoilijat pukeutui mustaan hameeseen ja valkoiseen paitaan
ja hän oli pukeutunut näin ja sitten oli vielä tukka tuperattu, niin oli kyllä suoraan pois jonnekin 80-luvulle tipahtunut ja siis positiivisessa mielessä. Mun mielestä 80-luvulla oli meikäläisen elämässä parasta aikaa. Sitten tuli 90-luvun lama ja kaikki meni pipariksi. Lapualle 5. Joo, 80-luvulla oli kyllä hieno aika. Mitäs mieltä on arvoisa katsoja? Oletko sinä elänyt 80-lukua? Jos et ole, niin voi voi. Voi voi. Tuossa on tuo ST1, missä olen hakenut pettymykselle lounaalle. Siinä oli tämmöisiä valmis kauppahampurilaisia ja ranskalaisia. En ole sen jälkeen tarvinnut siinä pysähtyä. Oli kyllä huono. En voi suositella. Siitä olisi melkein video pitänyt ottaa. No toisaalta onhan se näin, että jos porukka tuossa käy ja syö ja on tyytyväisiä, niin turha mun on siinä alkaa kotisemaan ja muuta. Että jos tarjonta on heille hyvää, niin he syö siinä. Ja yksinkertainen juttuhan se on, virrat alamus kuorta. Toisaalta se on semmonenkin, että yrittäjä yrittää, niin en halua mitään lähteä sitten tekemään tommosia videoita, missä lähtisi arvostelemaan. Ulkomailla kun porukka käy, niin tekee noita paljonkin, mutta on se vähän, omalla tavallaan se on hieman arveluttaa vaan. Vaikka ei sillä kai mitään merkki. Nyt on muuten 15 Kauhavalle Lapualta, että aika arvaus oli lähellä, mutta olen mä toki aika monta kertaa tästä ajanut, mutta kuten tiedätte, mulla on kaikki muistisairaudet, mulla on dementia, Alzheimer ja klamydia, eli mä oon tän sanonut muuten monta kertaa, niin kukaan katsoja ei vielä tarttunut, että miten klamydia on muistisairaus. Mutta mä sanoisin sen tällä tavalla, että kun nuorempana on hultti jo teillä ja saa klamydia ja sitten kysytään mistä se sait, niin ei kyllä kukaan muista, että mistä se on saatu. Eli siinä mielessä. Mutta tää on sitä mun huumori. Vaasa, Ylistaro, Jyväskylä. Tää on sitä meikäläisen huumoria. Jotka ymmärtää, niin ymmärtää. Jotka ei ymmärrä, niin ei tarvi ymmärtääkään. Ja taso ei tietenkään tule nousemaan, kuten varmaan olette jo huomanneet. Mutta onhan se hauskaa, jos joku rolli jaksaa näin pitkälle katsoa, että ton asian tosta bonkaan. No joo. Siinä on jo sitten sellaista niin tosiaan fanituksen tuntua. Paikka 1 kilometri. Mutta tässä on hyvä puoli tässä videossa, että sai alkuun sen voiko se on normaali vitsi ja sitten sai tuohon yhteen kohtaan sen huonotasoisen vitsin, mutta ala-arvoisen, mutta molemmat vitsit tuli tälle videolle, mikä on tarkoitus jatkossakin tehdä. Ja omalla tavalla sitten
pitää ottaa huomioon, että nämä vitsit on semmosia, mitkä vaan tulee jostain, että ei nää missään lapulla mulla, enkä mä etukäteen mieti, että ne vaan tulee, jos ne on tullakseen. Vitsin kerronnassa on semmonen hauska juttu, kun jos sä lähdet kertomaan vitsejä ja joku toinen kertoo niin sanotusti vastavitsejä, ei vihtavitsejä, vaan vastavitsejä, niin omalla tavalla jotain käynnistyy omassa päässäkin ja sieltä alkaa tulemaan näitä vitsejä, kun niitä kertoo. Ne tulee tuolta jostain vitsikansiosta aivojen sopukossa. Sen mä olen kyllä huomannut. Eli vitsien kerronta lisää vitsien tulemista pääkopasta. Että jossain siellä on vitsilaatikko. Toisilla suljettu lujemmin kuin toisilla. Mutta melkein kaikilla se on siellä jossain piilossa. Joko siellä lukee Kauhava tuo Kauhava? Kyllä me päästiin Kauhavalle tällä videolla. Sehän oli tavoite. Mullahan tuossa kädessä tommonen samanlainen vaakuna kuin tuossa Kauhavan kyltissä. Mutta tuskin sitä kahvia saa Kauhavalla halvemmalla, sama mikä vaakuna siinä kädessä. Tässä on aika hyvä tietää Lapo ja Kauhavan välinen kyllä. Ei ole valittamisen aihetta. Mulla toki löytyy toi Kauhavan keskustaskin ajelu video tältä kanavalla. Niin kuin monesta näistä paikoista, mistä mä ohin ajelen, niin löytyy myöskin se, kun on koukattu siihen kylän keskustaan, eli kannattaa tutkia näitä ajeluvideoita, Driving Videos Finland. Kannattaa niitä tutkia, sieltä löytyy aika paljon kyllä muuta. Niitä on muuten yllättävän paljon niitä ajeluvideoita. Tähän tulee eri otsikko tietysti, tää on näitä höpöttelyajeluita, mutta Kauhava, tänne mahtuu kaikki, lukee tossa. Tästä Kauhavalle. Viisi kilometriä Kauhavalle. Tässäkin on kyltti laitettu tähän, missä on toi sama 5, niin olisiko saanut veivattua 500 metriä tonne päin, niin olisi voinut laittaa siihen 4. Sama informaatio oli molemmissa. Niin. Tässä on muuten tienpinta uusittu ja niinhän tää oli muuten Kauhavan jälkeen se lentoaseman tie, niin siellä oli myöskin uusittu asfaltti ja se on tehty tänne asti. Tiemerkinnät vähän puuttuu, mutta